Onko sä kuullut tästä Janin eduskuntavaalien ehdokkuudesta ylipäätään? Ei. Ei ole niin oikeesti, onko se kuulosta mitään? Et aikaisemmin oo. Nyt se on menossa eduskuntaan. Mitä sä oot mieltä siitä ylipäätään? Muilla se Jani hakee oikeesti eduskuntaan. Tuo on ihan vitun läppä, mutta se oikeesti hakee sinne. No mä uskon se. Mä... Jani joo. Ole hiljaa. Ei kun oikeesti. Mulla on kielletty sanomassa mitään poliittista. Ei tää liity mihinkään sellaiseen. Mitä sä oot mieltä siitä? En mä tiedä. Mä näyttelin Hitlerin roolia ja mä menin käsin poikki. Sitten voi tehdä jotain johtopäätöksiä. Ei, mut mitä niitä... Suuren... Äänestätkö sä Jania? Äänestäisikö Jania? Joo, sopii. Se on kuitenkin kommareitten listalla. Ei siinä väliä. Propaganda. Voisit äänestää? Meinaatko äänestää? Se on Siinä oikeesti. kyllä on räppäreitä mukana.